Hyvää huomenta ja tervetuloa tämänkertaisen aamuvideon matkaan. Good morning. Good morning, good morning. Kahvi on niin loppu, että pitää ihan säästellä. Olisin sammuttanut keittimen ja keittänyt tuoretta kahvia lisää, mutta en saa kuin yhdet kahvit ennen, että jos minä tänne toiset vielä tässä keittelen, niin ei passo tuulata. Saluden pannukahvia piti hommata vasta sen takia, koska ei ollut juhlamokan pannumallia kaupassa ja pannukahvia minä ostan nykyään. Suodatin kahvi on aivan suolasta. Siinä on huomattava makuero. Jos et ole huomannut, siis kahvin keittimellä höystettynä ja valmistettuna pannukahvi on ihan asiallista siis. Sekä myös sitten nuotiolla. Joo, nyt on aikainen aamu. Tässä on kulkas kello, ei ole 8 vielä. Minä olen täällä kahvia keitellyt ja uunia lämmitellyt ja minä olen laittanut tuota leipiä. Minä söin tuossa aamupalat ja minä olen tehnyt vaikka että mitä. Ja eilen oli myös päivä, aika pitkäkin päivä tässä. Niin kuin huomaatte, tuolla tuota johtoja nyt tulee jo menneen vähän ympärinsä täällä Masalassa ja täällä nämä johtotyöt on saatu lähestulkoon laitettua aika hyvin, että ei paljon tarvitse tehdä mitään oikeastaan. Et ihan pieniä juttuja vielä sitten, kunhan on kalusteet paikalla, niiden mukaan tulee sähkökalusteiden paikat, mutta periaatteessa muuten tämä on ihan selvä, eli sen verran voin näyttää, että tuossa on tuo vanha keskus, mikä lähti pois. Technoplastin periaatteessa Dini-kisko, missä oli tuo olohuoneen syöttö, meni tuon kautta ja sitten keittiön langaton valohässäkkä oli, mikä lähti nyt pois. Mistä minä olen teille sanonut, että kunhan se päivä koittaa, niin näitä purkkeja ei enää Masalassa näy. Eli jos joku haluaa tämmöisiä langattomia valokytkimiä, niin voidaan neuvotella asiasta, ne jouttaa poikkeen. Eli minä en noita ainakaan kahtele, enää minä olen niin pitkään noiden kanssa taistellut ja voin sanoa, että en voi suositella langattomia valokytkimiä. Ne ei ole kyllä mistään kotosi. Kyllä kuparikaapeli on aina kuparikaapeli ja siinä se signaali ja data ja sähkö kulkee. Ei tarvitse mitään perkeleen langattomia. No ihan vihon viimeisiä juttuja, mitä ihmiset on keksinyt. Vaikka on kuinka suomalaisia ja ties missä tehty täällä ja on laadukkaita, mutta kyllä täytyy sanoa, että en tykkää. Tietysti onhan tälle remonttikohtaisen hyvä, kun pystyy kytkimien paikkoja siirtämään noin, vaan ei tarvitse jatkaa piuhoja tai mitään, koska se on langaton, mutta joka tapauksessa siitä huolimatta 1000 kertaa mieluummin käytän siis kunnon piuhaa silti. Joo, niin se lähti tosissaan tuo keskus pois. Tänne tuli tämmönen pienempi haakerin keskus. Siinä on Nidi 2, ikävirtasuoja 30 mA, toinen samanlainen AEG:n suoja. Esimerkiksi tuosta kun painaa, niin voidaan testata toimivuus. Ja olohuoneessa ei pitäisi olla mitään. Eikä katsotaan tuonne taaksepäin, niin painetaan tuosta, niin suoja toimii. Siinä on siis keittiön vikavirta ja olohuoneen. Ja sitten tässä on tää pistorasia kaapeli 16A 2.5 kuopelssia. Siihen tulloo sitten sen kalusteiden mukaan ne rasiat. Elikkä astiapesukoneelle ja kenties baarikaapille ja muille vastaaville. Tuolla on sitten yksi pistorasia täällä, yksi osainen pistorasia. Se on pelkästään tuolle riesituulettimelle kautta sen toimintaa ajatellen. Se jää tuonne taakse piiloon. Tuossa on sitten olohuoneen ykköskytkennän kytkinkaapeli. Tää on sitten, mikä mä teen tänne, niin tää on tän keittiön kuutos kytkennän kytkinkaapeli. Se menee tuonne ja toinen kaapeli lähtee maan alta, mikä menee sitten tuonne kourulle.
tälle toiselle kytkimelle, mikä täällä on oikeastaan valmiina. Ja sitten tuossa männöin myös noita kaapelissa ja täällä, tänne tuli pistorasioita useampia. Ja tää piuha on keittiön ykköskytkennän kytkinkaapeli. Eli tässä keittiössä on tulossa kaksi valokytkentää. Tänne tullut sekä kuutoskytkentä että ykköskytkentä. Eli periaatteessa minulla tullut 6 lamppua kahdella eri kytkennällä. Eli 4 lamppua tähän pääkattoon. Ne tullut sillä kuutoskytkennällä. Pystyy valitsemaan sen että haluaako täältä vai tuolta sähköt pois päälle. Eli ei tarvitse periaatteessa paria metriä aina kävellä. Ja sitten mulla tullut keittiön päälle, kun tähän tullut se hieno upouusi keittiö, niin siihen tullut 2 semmoista spottivalloa. Eli jos ruokia tekee, niin sitten mulla tullut kytkin tähän niitä varten. Ja voin niitä sitten säädellä päälle pois. Ne ei periaatteessa, ne on semmoisia koristepaloja, ne ei ole semmoisia niin päävaloja. Mutta että ruuan laittoon ajatellen, niin ihan hyviä. En tosi vielä tiedä, mitä lampuja minä olen ostamassa ja mistä, mutta eikös ne ole jostakin ilmaannu. Joo, ja tämä lähtee pois, eeliten loistehässäkkä. Sitä ei enää tarvita. Nyt aletaan siirtymään uusiin juttuihin. Joo, pakkasta on reilut 20 astetta. Heräsin, niin oli 24 astetta, katoin pihalle. Ja tuohon laitoin tuon lämpömittarinkin tänään, laitoin tähän päälle, että me sitten jossain vaiheessa, kunhan tämä remontti on valmistunut, niin vielä laitan sen varmaan tähän samaan paikkaan, mutta me vedän sen piuhan sitten tuonne pihalle, niin mennään tuon ulkolämpötilan suoraan. Ja ne pinnuu ylimääräiset mittarit pois. Tuokin mittari näyttää ihan omiaan. Osaisi edes käyttää sitä, kun en tästä näe. Ne ei ole kuin 16 astetta pakkasta vaan, vaikka oikeasti se on ihan... Eihän tuossa se riitä hälintuskin, on se muuten aika alhaalla tuo elo-oppe tuossa, mutta ei siinä varmasti asteko riitä, että jos laittaa tarkempia olla. Että se ottaa niin paljon tuosta ikkunasta sitä lämmikettä, että ei mitään rajaa. Pitää kahtoa ja kokeilla ja muuta. Täällä on aika paljon tullut poltattua noita papereita, siellä on tuhkaa vähän liiankin paljon. Pitäis vaan vielä koittaa lähettää tuo yksi pökkäinen laittaa tuonne. Joo, tämmösiä meininkejä tällä kertaa. Jatketaan tunnelmia ja toivottaa, että tänne on tullut oikein semmonen hyvä aurinkoinen keli, että kyllähän tosilta vaikuttaa, että valoa on tulossa kyllä, että katsotaan miten äijän käypi. Mutta jos joku on tosissaan kiinnostunut näistä langattomista, näihin löytyy ne kytkimet sitten vielä erikseen, mutta ne ei välttämättä ole ihan priimakuntoisia. Mutta siis toimivia kuitenkin, niin saapii ottaa yhteyttä, että joutavia ovat ja jonnekin päin maailmaa, niin jossain vaiheessa tästä lähtee joka tapauksessa. Näihin tunnelmiin.